The games begin. Me olemme palanneet, Metusalem ja Sapanen, ja tästä käynnistyy uusi kausi. Me olemme moraalisessa hurmiossa, me olemme kuin kilpa-auto, jolla on kaasu pohjassa, mutta käsijarru päällä, ja nyt otamme käsijarrun päältä. Aloitamme kauden 2024-2025 tällä lähetyksellä. Mitä kuuluu, Metusalem? No hei, vaan pitkästä aikaa. Mikäs tässä pikkuhiljaa kesä alkaa kääntyä syksyn puolelle ja luonto muuttuu keltaiseksi ja lehdet putoo puista ja niin päin pois ja kiekkohan putosi jäähän jo tuolla pitsiturnauksessa toissapäivänä ja Kalpan osalta saadaan ottaa vielä hetki, mutta kohta mennään. Mikäs tässä, joukkue on hyvä viime kauden jäljiltä, jatkosopimuksia tehty, palataan niihin myöhemmin, mutta on niin kuin hyvä kutina kyllä tästä tulevasta kiekkokaudesta. Tässä on tosiaan viime lähetyksen jälkeen tapahtunut yhtä sun toista. 6.5. Kalpa julkisti uusia pelaajia, jatkosopimuksia ja piti tällaisen niin sanotun kauden purkutilaisuuden tai mediatilaisuuden. Puhutaan siitä hetki. Mielestäni se oli melkoisen onnistunut juttu kaiken kaikkiaan ammattimaisesti. Leikattu, tuotettu, tehty ja ennen kaikkea asiallinen, informatiivinen. Et siitä Kalpan mediatiimille täydet pisteet. Mutta sitten mitä siellä itse asiassa selvisi, tai mikä se informaation sisältö oli, niin siinähän julkistettiin jatkosopimuksia ja julkistettiin uusia pelaajia ja sitten tietysti näitä lähtiöitä ja senkin jälkeen tuon toukokuun jälkeen on tietysti tapahtunut tällä rintamalla. Niin jos katsotaan ensin vaikka näitä jatkosopimuksia, me ollaan kyllä jo ehditty muistaakseni hehkuttaa tätä Mäenpään jatkosopimusta. Jesper Mattila teki jatkosopimuksen, Elorinen jatkaa, Kantner jatkaa, Simon Taival jatkaa, Westerlundille hierottiin ja sorvattiin jatkosopimus, Lappalainen, Lantta. Oli siellä ehkä muitakin. Ja sitten Tuomas Kiiskinen. Lähdetäänkö näistä nyt? Oliko täällä jotakin sellaista erityisen huomioon? Arvostan tietysti aivan upea juttu. Tietysti tämä Jesper Mattila ja Mäenpää, että tämän luokan pelaajia. Niin sanotaanko nyt, että tällaisessa vaiheessa uraansa olevia pelaajia niin ei ole Kalpa saanut niin kuin sitoutettua. Se ei ole ollut aika kovin tavallista arkipäivästä. No kyllä, eli MM-kisoissa pelannut puolustaja, jolle tehdään sitten jatkosopimus, niin kyllähän tämä nyt oli aivan loistava signaali siitä, että Kalpa on kyllä ensi vuonna ihan tosissaan ja Kantner erittäin hyvä kausi jossain vaiheessa suorastaan Ylikylän äijä. Jatkaa Mäenpään 2-vuotinen sopimus. Sitä on tässä hehkutettu, mutta siitä on nyt sen verran jo aikaa, kun kesäkin oli välissä, että kyllä innolla odotetaan taas, että mitä temppuja sieltä tulee. Ja sitten Westerlund pelasi itsensä kyllä ihan parhaaseen A-ryhmään viime vuonna. Taisi tulla siinä alkukaudesta lähinnä stunttaamaan Anton Carsonia, mutta oli kyllä onnistunut hankinta. Ja sitten täytyy sanoa, että kyllä minä uskon, että Kasper Simon Taival
jos hän jatkaa tuota tahtia, mitä hän on tuossa mennyt eteenpäin, kuitenkin niin kuin jo ihan tilastojen valossakin katsotaan, niin kyllä se 20 maalia sieltä pitäisi ensi vuonna mennä rikki, että kyseessä on nuori pelaaja ja kokemusta on kuitenkin jo Kalpasta ja Liigasta monelta vuodelta ja pikkuhiljaa sitten ura siitä menee eteenpäin, niin nyt on hyvät odotukset kyllä Simon Taipaleenkin osalta. No Lappalaista ja Elorinnettä me ollaan ruodittu aiemminkin. Henkilökohtainen mielipide oli se, että en olisi tarjonnut Lappalaiselle jatkosopimusta. Elorinnekin siinä vähän kiikun kaakun, että 34 on mittarissa, että näen, että ehkä Elorinteen osalta alkaa olemaan sellaisia vuosia, että nyt olisi ehkä ollut omasta mielestäni aika päästää irti, mutta sitten taas voi olla, että vielä se seuraava, eli nyt alkava kausi, niin kuin teoriassa voi onnistua, että ei nyt niin selvä, että ehkä tämmöinen 50-50-keissi, mutta sitten tuon Lappalaisen kanssa, niin sitä kyllä kritisoin sitä ratkaisua. Niin, ilmeisesti Lappalaisen jatkosopimus oli tehty jo hyvin varhaisessa vaiheessa. Elorinne, ymmärtääkseni aivan mahtava pukukoppi pelaaja, 6 mitalia hänellä siellä tuo semmoista voittamisen kokemusta, mutta sitten kyllä ajoittain aika kovilla tuo jalka nopeuden kanssa siellä kaukalossa ja sitten sattuu vähän heikompia pelejä, niinhän niitä sattuu toki kaikille, mutta sitten kun puolustajalle sattuu heikompi peli, niin aika usein se sitten näkyy sillä tulostaululla maalivahdista puhumattakaan. Maalivahdille sattuu heikko peli, mutta kyllähän Elorinne ja Lappalainen ehkä hieman turhan paljon kaivat sitä kiekkoa omasta repuusta viime vuonna. Mutta tuolla sitten jonkunlaista, en tiedä onko se tietoa vai muuta, oli keskustelua, että Lappalaisella olisi ollut hyvinkin rikkinäinen kesä siinä alla, että ei välttämättä pystynyt treenaamaan ihan parhaalla mahdollisella tavalla, en nyt sitten osaa tästä sanoa. Summer is broken. Niin. No entäs Jaakko Lantta, omasta mielestä siinä on tuonne 2026 vuoteen asti sopimus, niin henkilökohtaisesti kyllä näen, että tämä oli hyvä hankinta. Sellainen, niin kuin, ei ehkä niin kuin niitä näyttävimpiä, mitä tuolla etusivuilla niin kuin tiedotetaan, mutta hänellä tietysti ne omat ongelmansa ja ne ongelmat aina välillä sitten tulee pintaan, mutta kyllä tämä on sellaisen profiilin pelaaja, että jos se nyt ei olisi Lantta, niin sitten se pitäisi hommata joku toinen vähän sen tyylinen. Ja en mä tiedä, onko tämmöisiä pelaajia nyt ollenkaan Lantan lisäksi olemassakaan. Niin, kai niitä rahalla saa, mutta sitten kun tässä puhutaan juuri, että kyseessä on ideaali neloskentän sentteri, joka on nyt sitten ollut meillä jo muutaman vuoden ja tuntee talon tavat, niin olisin suorastaan yllättynyt, jos hän olisi ollut sieltä lähdössä pois tai hänelle ei olisi jatkosopimusta tehty. Että Lantta kuitenkin haki sitä paikkaa aiemmin ja on hakenut muun muassa Saipasta, jossa sitten joutui Pekka Virran koiran koppiin ja Virta pisti Lantan sitten kierrokseen. Ja sen jälkeen Ruotsin Allsvenskanissa aika vaisua kiekkoa siellä ja sitten IPK:n kautta sai vielä Kalpasta sen mahdollisuuden, jonka on käyttänyt kyllä hyväkseen, niin näkisi, että tässä on aika hyvä tarina ollut ja mielellään sitä kyllä jatkaa ja uskoisin, että Lantta on itsekin hyvin tyytyväinen tuohon asemansa Kalpassa, että pelaa voittavan joukkueen arvokasta raastavaa roolia, raatajaa roolia siellä. Niin, vähän niin kuin tavallaan joku Sami Mutanen oli tietysti laitohyökkäjä, mutta kuitenkin niin kuin tollaisia pelaajia joukkue tarvitsee. Niin. No ne tietysti pitää sanoa, että ne tarinat ei tietysti yhtään pistettä tuossa ensi kaudella tee, eikä yhtään alivoimaa tapaa, mutta se Lantasta pitää sanoa, että jos nyt
en aivan väärin muistele, niin noissa kevään playoffseissa, niin siellähän Lanta pelasi välillä ihan typerää kiekkoa, että otti jonkun ihan imbesillimäisen jäähyn siinä. Sitten oli poissa, ja ilmeisesti palmennusjohto puhutteli, että kuulepas, että Jaakko, että jos me meinataan tämä sarja voittaa, niin tälleen ei voi pelata, ja sitten hän ikään kuin teki semmoisen uuden tulemisen siinä, ja keskittyi niin kuin oikeisiin asioihin, että ehkä tämä on tämmöinen fantasia tai uni, mitä ei tapahtunut, mutta näin mä vähän muistelin, että tolleen kävi. Siinä taisi tulla aika hoopo ulosajo Ilves-sarjan alkupuolella, oliko se heti siinä ensimmäisessä pelissä Tampereella, ja siitä sitten pelikieltoa, vai muistanko väärin, niin tämä tietysti, tämä oli neljäs ulosajo nyt sitten viime vuonna hänelle, ja siellä kyllä välillä nähtiin sellaisia aika lailla riskialttiita ajoja, että sai kyllä katsoa, että jos tuossa osunut tuo ja tuo taklaus, niin siitä olisi taas lähetty ulos, mutta Lantta on löytänyt sen oman tyylinsä pelata tällaista kovaa taklauspeliä oikeastaan vasta niin kuin Kuopiossa, ja halutaan, että hän taklaa, ja hän varmasti itsekin haluaa taklata, mutta siinä on nyt yksi asia, mitä pitää ihan selkeästi opetella, että missä ne rajat sitten kulkee, että ei voi ottaa näin montaa pelikieltoa tai ulosajoa. Tuossa on vähän semmoinen, että se pelityyli, mitä hän pelaa, niin se sisältää niin kuin sellaiset jo sisäänrakennetut riskinsä, että ei ole tuommoista pelaajaa, jolla ei niin kuin välillä mene yli tuossa roolissa olevaa pelaajalle, ei sitä oikein ole. Et ehkä hän löytää vielä ensi kaudella uuden vaihteen, ja jos pystyy tavallaan niin kuin edes pitämään sen hyvän tasonsa, siis parhaamman ja huonomman päivän välisen eron, niin sitä vielä kaventaa, niin mikä sen mahtavampaa. Mutta kyllä, verran, jos siitä Lantasta vielä sanotaan, niin tietysti niin eihän hän kuitenkaan viivun ollut poissa kuin yhteensä kaksi peliä, että nehän nyt eivät sitten kuitenkaan aivan niin kuin täysin törkeitä taklauksia ollut, josta olisi tullut niitä toissakauden tyyppisiä 5-7 ottelun pelikieltoja, mitä Kalpalle silloin oikein urakalla liikassa jaettiin, että Atlantasta nyt on rakentunut tällainen nelosentteri, että mehän ollaan aiemminkin puhuttu, että Mestissä aikana hän oli sellainen todellinen all-round-pelaaja, joka loisti sekä hyökkäys- että puolustuspäässä ainakin tuolla Ketterän kaudellaan, jolloin Ketterä oli sen sarjan ylivoimaisesti paras tuossa koronakaudella. Se kausi tosi sitten ja playoffit jäi pelaamatta, mutta että onnistui maalinteko, syöttäminen ja puolustaminen ja karvaaminen ja oikeastaan kaikessa oli niin kuin omaa luokkaansa siellä, mutta nyt on nelosentteri ja se on hänen roolinsa liigassa ja oikeastaan näkisi, että ei siitä nyt kovin suurta kiekollista vastuuta ehkä jatkossakaan hänelle tule, tai lähinnä tarkoittaa, että ei tule mitään YV-sentteriä tai muuta, että hän on tehnyt sen, hän on löytänyt ne tavat, millä hän pärjää ja pystyy tätä sarjaa pelaamaan. Ja sitten meillä on lähtiöinen Anto Carson, Tavernier, Galle, Oliver Kapanen, Niilo-Pekka Muhonen. Niin näistä kyllä erityisesti Tavernieri olisin vielä halunnut nähdä joukkueessa. Ja Anto Carsonkin on vähän sellainen pelaaja, että kyllä mä hänestä tykkäsin. Loukkaantumisherkkä, no toki Tavernierkin oli. Mutta että näitä pelaajia niin ei olisi kyllä haitannut, että olisi vielä vähintään sen ensi kauden katsellut, mutta nyt ei katsella. Carson siirtyi, oliko se nyt Norjaan? Kyllä, Vålerengaan. Ja Tavernieria nyt en muista minnekä hän, onko seuraavaa seuraa jo julkaistu. Ranskan pääsarja Angers. No Galletista ollaan jo aiemmin puhuttu, kiitoksia hänelle. Oliver Kapanen, se oli hänen urallaan ja tuossa vaiheessa tollaisen kauden jälkeen niin aika itsestään selvää. No Niilo-Pekka Muhonen sai sitten NHL-sopimuksen. Nämä on oikeastaan sellaisia, mistä nyt ei ehkä isommin tarvitse niin kuin
keskustella tai murehtia, ainahan näitä lähtiöitä on. Mutta miten sulla, olisitko vielä Carsonille ja Tavernierille tarjonnut sopimusta? Onko heillä rooli tuossa ensi kauden joukkueessa? Olisiko ollut? Se on vähän tuota, kaipa he olisi tuosta sen roolinsa löytänyt. Et lähinnä itse ajattelin tälle kaudelle, että Niilo-Pekka Muhonen olisi pelannut jonkun verran. Lähinnä tuossa rotaatiossa, mutta nyt kun sitten hän lähti, niin siihenhän ei jää kuin 7 puolustajaa ja Veikka Mononen. Saku Salmella tietysti on myös jättänyt joukkueen, vaikka tiettävästi on kyllä treenailut Kuopiossa. Tavernier oli hyvä raataja siellä nelosketjussa, mutta tavallaan sitten kuitenkin se hänenkin ura jossain määrin ehkä polki vähän paikallaan. Et ihan mukavat muistot jäi sekä Tavernieristä että Carsonista, mutta tuota nyt tämä kuvio nyt meni tällä tavalla, että en nyt oikeastaan osaa jäädä tuota heitä sitten kuitenkaan suremaan. Että Carsonin semmoista soturimaisuutta tietysti pudotuspeleissä, niin sitähän me ikävöidään, mutta hänessä oli omat haasteensa tai omat varjopuolensa, että loukkaantumisherkkä ja ei nyt enää mikään 22-vuotias nuorukainen. Mutta hyvä playoff-pelaaja kyllä, että kaadet hyvät playerit kyllä veti, että tietyllä lailla niin nyt kun otetaan uusi puolustaja, jos varsinkaan se ei niin hyvin tunneta kaveria, niin ei se nyt ole aina niin varma, että sieltä tulee joku uusi Mark Messier playoff-soturi sinne vääntämään, mutta Kyllä, ja tietysti Saku Salmela, niin kyllä on ollut tämmöistä vuoristorataa se, että mitä hänestä on ajatellut, että viime kaudellakin niin puolet kaudesta niin oltiin molemmat passittamassa häntä jo tuonne jonnekin Siperiaan pikajunaan, mutta sitten mies pudotuspeleissä niin ylitti sen oman tasonsa ja pelasi kyllä siihen nähden nimenomaan niin aivan huikeat pudotuspelit ja sanotaanko näin, että aika lämpimät muistot jää Saku Salmelasta, että todella hyvillä fiiliksillä voinut sitä hänen kalpauransa tässä muistella. Tietyllä lailla niin kunnioitettava ura hänelle ja pitkään pelannut liigassa ja taistellut pelipaikoista ja peliminuuteista eri seurassa. Että kyllä tällaisia pelaajia pitää kuitenkin osata arvostaa, että pystyvät tekemään itselleen tuosta ammatin, mutta ehkä se nyt oli parempi kuitenkin tällä tavalla. Viime kaudella tietysti voi sanoa, että ainakin Salmelan kunnon ajoitus onnistui viimeisen päälle, että parhaat pelit nähtiin tosiaan silloin välierissä Ilvestä vastaan. Ja niitä on sitten mukava myöhemmin muistella kyllä. Kyllä. No uudet hankinnat. Christian Kompe, Patrick Kurry, Iivari Räsänen, Oliver Larsen, Veeti Miettinen ja sitten Ring, why don't you give me a goal? Juurihan. Siinäpä varmaan ne tärkeimmät, että No lähdetäänkö nyt sitten tästä Ringistä liikkeelle? Sinä saat kertoa kaiken. Minä en tiedä yhtään mistään mitään. Teemu Selänteen minä tunnen ja Jari Kurri, mutta en minä näistä jääkiekkoilijoista. Niin onko tämä Leo Ring nyt sitten, mihinkä paikkaan hän tässä Lego-palapelissä sijoittuu ja voiko häneltä odottaa pistepörssin kuninkuutta liigassa? Leo Ring, pääkaupunkiseudulta lähtösi oleva 22 vuotta tällä hetkellä ikää, on tehnyt pitkän kierroksen tuolta Mestiksen kautta. Tuto sitten Pelitoissa Keuruulla ja viime kevät sitten Iisalmessa mestaruus 55 pistettä runkosarjassa ja 12 pinnaa pudotuspeleissä ja runkosarjassa
pitää huomioida, että nämä pisteet syntyivät 40 ottelussa, eli reilusti yli piste per pelitahtia tuossa Keski-Suomen jättiläisessä Keuruulla, vai mikä ihmisten joukkuessa taitaa olla. Eli kyllä tällainen niin kuin kiekkotaito sieltä varmasti löytyy. Ja nyt sitten liigataival alkaa Kuopiosta. Nyt sitten jos katsotaan pienikokoinen pelaaja 175 senttiä, katsotaan vaikka noita erilaisia keskustelupalstoja fantasy-kentällisiä, niin siellä nyt Leo Ring sekä sitten virolaishankinta Christian Kompe, eli taitaa olla kovalla peillä tämä Kompe, koska viron kielessä nämä pehmeät konsonantit laustaan kovina, niin heidät on sijoitettu siellä lähinnä sinne nelos-vitosketjuihin, mutta tavallaan, että sitten tällainen pistemies käytännössä menee kyllä aika hukkaan jossain rikkovissa ja raastavissa ketjuissa. Että pitää nyt sitten katsoa, että mikä se ajatus esimerkiksi Leo Ringin osalta valmennusjohdolta on, että saako hän ihan aidon mahdollisuuden jopa siellä sitten ihan kahdessa kärkiketjussa ja mahdollisesti ihan ylivoiman vastuuta, koska hänellä kyllä näitä kiekollisia taitoja on. Että niin, Mestiksestä hän tosiaan tullut liikaan kokeilemaan näitä tämmöisiä kikkailijoita, että hän taisi olla kuitenkin niin kuin se IPK:n Mestismestaruuden arkkitehtejä ja sellainen aika suvereeni tähtipelaaja siellä, mutta se ei sitten välttämättä tarkoita mitään. Vaikea sanoa, kun en oikeastaan hänen pelejämään noita IPK:n pudotuspelejä niin seurannut, niin voi olla tällainen niin kuin Mikael Ruohomaan tapainen. No joo, sama tuli mieleen. Kukkaan puhkeava tulppaani, tai sitten voi olla myös, että Putte Virtala maista mainen kohtalo hänellä on, mutta uskotko, että hänelle annetaan niin kuin ihan jo heti kärkeä sellainen vakituinen paikka tuosta rosterista, vai onko hän lähtökohtaisesti vähän sellainen niin kuin täytemies ja loukkaantuneiden paikkaan? Ja no, en usko, että siellä mitään kiintiöpaikkaa ainakaan niistä kärkiketjusta on, mutta hänellä on kaikki kortit nyt omissa käsissään näyttää mitä osaa ja paljonko sitä haluaa nyt sitten on repiä sieltä se pelipaikka. Ring tietysti Iisalmen ura, jos ajatellaan, niin tuli niin kuin vähän tällaisena ylimääräisenä kevään hankintana siihen, että kyllähän siellä se ulkomaalaisketju siellä Iisalmessa nyt oli se, joka siellä ennen kaikkea dominoi, ja muutamia pelaajia tai aika montakin pelaajiahan Iisalmesta sitten siirtyi eri liigajoukkueisiin ja Ring sitten Kuopioon. Niin minulla on vähän haiskahtaa tämmöinen, sitten kun hän latoo sen piste per peli tuloksen sitten kauden lopussa, niin minulle voi nauraa ja vääntää nenästä ja heittää tuonne Kallaveden järveen. Mutta tämä oli ehkä vähän niin kuin sellainen, että kaikki sillä tavalla tuolla keskustelupalstoilla toivoo, että hei, että kun se on siellä Iisalmessa pärjännyt ja se on niin lähellä, että tämä voisi olla hyvä, että eikö Kalpa nyt tätä. Ja sitten se oli vähän niin kuin sellainen, että kysytään yleisöltä, että ketä halutaan, ja sitten sitä äänestettiin, ja sitten otetaan nyt se, kun sitä toivottiin, niin tulee niin kuin mieleen, eihän se nyt oikeasti näin ole tehty, kyllähän he on sitä miettinyt ja häntä katsonut, mutta vähän tämmöinen haisu on mulla kyllä nyt tästä, että toivottavasti se ei mennyt ihan näin. Toivotaan, että tässä olisi nyt sitten uusi Mikael Ruohomaa tarina. Tietysti Ruohomaahan kävi vielä alempana, kun pelaili Suomen sarjassa ja ties missä lainausmerkeissä kolmosdivaarissa, ja itsekin silloin, kun Mestiksi aikana Ruohomaata katsoin, niin vaikutti, että kylläpä on flegmaattinen kaveri, mutta siellä se vaan vääntää noita pisteitä ja pelaa hirveitä minuutteja, mutta en niin kuin oikein uskonut, että liigassa pystyy menestymään, mutta toisin on sitten käynyt ja
Kalpasta erittäin hyvä askel sitten menestyksekkäälle ammattiuralle hänelle, mutta sitten on Pasi Nissinen 90-luvulla, muistatko miehen? En todellakaan. Voitti ykkösdivisioonan pistepörssin ja sitten Kalpassa pari peliä ja käytännössä naurettiin ulos liigakarkeloista ja sitten Teemu Virtalan viimeisen ottelun maali Saipaa vastaan, muistat varmaan sen. Niin se oli rantapallo sinne tyhjään. Kyllä, kyllä. No hei. Että sai sen kuparisen sitten rikki siinä. Joo, no sitten muutama vuosi sitten kävi Jokiposta heidän se koko ykkösketju niin kokeilemassa Kalpassa. En muista kyllä heidän nimiään. Ja ehkä siihen on ihan hyvä syykin. Taitaa sitten nyt 19 vuotta olla, mutta tälleen ne vuodet vieriin, mutta no mitähän Puruskaisen Samia oli siinä ja kyllä, mutta ei Tapio Ahtosia ja muita. Kyllä siitä kuule 19 vuotta tulee. Oi herran jumala. No joo. Mennäänkö Christian Kom? Katsoin tuosta nyt tuon, niin kyllä se tosiaan 2005-2006 kaudella, kyllä, kyllä. Mutta tuosta Jokipo-yhteydestä päästään nyt sitten tähän Christian Kombeen. Minähän tykkään tästä jo nimen puolesta, koska siitä tulee mieleen kombinaatio. Ja hyviä kombinaatioita Kalpa, jos kukaan ensi kaudella tarvii sinne hyökkäykseen. Hänellähän on kans mestistausta ja tosiaan siellä Jokipossa on mättänyt aikamoisia maali- ja syöttömääriä. No ei nyt hirveästi, enemmän noita syöttöjä, 16 plus 35 takia esimerkiksi tuossa viime kaudella ja sitten Viron maajoukkueessa. Hän ponnistaa nyt sieltä kautta, mutta on kävässyt liigassakin tuossa, että ikään kuin hänellä nyt sitten vähän niin kuin sellainen toinen yritys liigakartalla on tämä HPK-junnu ja joo, käytännössä hän on HPK:n kasvatti, koska 14-vuotiaana jo pelasi HPK alle 16-vuotiaiden joukkueessa ja sitten uraa ei siellä Hämeenlinnassa kuitenkaan liiga osalta erityisen hyvin auennut. Mestiksessä sitä vastoin on tulosta tullut, eli Joensuussa kahteen kautta, jos playoffit otetaan mukaan, niin melkein 100 pistettä, että kyllähän se nyt jo kertoo jotain, mutta hänellä on myös jopa KHL:stä yksi maali tehtynä, kun kävi Jokereissa sillä Jokereiden viimeisellä kaudella, että ei niitä Kuopiossa näitä KHL-maalintekijöitä nyt niin hirveästi ole pelannut, mutta nyt meillä on tässä yksi. Eikä todennäköisesti ole tulossakaan. No, jos Ring oli, niin kuin laulussa sanottiin, keväällä raikas ja vikkellä, niin Kompesta en nyt ihan samaa käsitystä kyllä ainakaan tulta Jokipoikien paidasta saanut, että toki erittäin taitava pelaaja, luova pelaaja, mutta ehkä sellainen niin kuin pikkusen laiskan sutjakkaa tuollainen yleisolemus sillä kentällä, että onkohan vähän niin kuin Matias Myttynen? No, katsotaan, että miten se sitä intensiteettiä riittää liikassa siinä tekemisessä, että ehkä hieman pidän kyllä arvoituksellisena, että onko tässä nyt sitten minkä tason kaverista kuitenkaan kysymys, että kuinka se liigan pelitapa, pelinopeus hänelle nyt sitten istuu. Toki kyllä Mestiksessä varmaan pelinopeus on vielä, saattaa olla suurempikin kuin liigassa, mutta sitten siellä niin peli ei ole sillä tavalla kontrolloitua ja selkeää, mutta No, sanotaanko nyt näin, että jos hän vaikuttaa Mestiksessä laiskalta, niin
Voi olla kyllä haasteita, varsinkin Kalvon pelitavassa, mikä on vielä liigakartalla sellainen aika aktiivinen ja vaatii sähäkkyyttä ja näin poispäin. Mutta katsotaan, ehkä hän nyt on näistä hankinnasta semmoinen ensimmäinen todellinen malli ja lottoarpa, että voi tulla mitään vaan. No joo, että mikä se hänen rooli sitten tulee olemaan. Ei ole enää ihan niin kuin juniori, että 24 vuotta on jo on plakkarissa. Raamit on toki kuopiolaista oikein hyvät, että lähentelee 190 senttiä. Ja tietysti kokenut kansainvälistä peleistä, että on pelannut sekä Viron että Suomen juniorimaajoukkueessa ja aikuisissakin sitten näitä alempien sarjien kisoja tässä useampana vuonna. Niin Viron paidassa. Kyllä, kyllä. Ei nyt ihan Jukka Jalosen maajoukkuessa, mutta... Kyllä, kyllä. No sitten Patrik Kurri. Tässä näistä ensimmäisenä tulee mieleen. No, jos jätetään nämä nimellä hassuttelut huomioimatta, niin kokenut Jyrä, amerikkalaishyökkääjä, kovaa tulosta ECHL:ssä viime vuonna ja erittäin hyvä yliopistoura Boston Universityn eli Bostonin yliopiston joukkueen kapteeni yliopistosarjassa viimeisellä kaudella, tasapainoinen ura muutenkin siellä 4 vuotta ja sitten on pelannut AHL:ssä ja ECHL:ssä, joka on sitä alempi sarja, että AHL:ssä ei ehkä ihan parhaalla tavalla ainakaan näiden tilastojen perusteella ura edistynyt. Tämä Boston University on ilmeisesti eri asia kuin tämä Boston College, missä sitten taas Aapeli Räsänen ja Mattila on pelannut. Itse asiassa piti googlettaakin tuo nopeasti, niin tosiaan eri yliopistoja ovat, saattaisi helposti nimen perusteella mennä sekaisin. Pelaavat siellä samassa saarissa, eli ei ole esimerkiksi Patrik Kurri pelannut samassa joukkueessa Aapeli Räsäsen kanssa, joka pelasi siellä Boston Collegein puolella. Kyllä mut, vaan. Muistaakseni tuli vastaan, että Patrik Kurri oli palkittu oman divisioonansa parhaana puolustavana hyökkäinä siellä NCAA:ssa, eli tässä yliopistoliigassa, ja sitä kautta voisi kuvitella, jos hän sitä C-täkin on kantanut rinnassa, että on aika hyvä joukkuepelaaja ja myös tunnollinen kahteen suuntaan töitä tekevä mies. Viime vuonna sitten ECHL se myös, että pisteitä tuli oikein kunnolla, koska 72 pelissä 39 maalia, 48 syöttöä, eli 87% ja playoffeissa vielä sitten pitkälti 20% päälle, eli tällainen 100 pisteen kausi tuossa nyt sitten hänellä viime kaudella oli. Ja toinen kerta Euroopassa, lyhyt stintti koronan jälkimainingeissa Slovakian pääsarjaa. Nyt sitten yksi, mikä on herättänyt huomiota tuolla, että hänen aloitustilastonsa eivät ole olleet järinkään mairittelevat, että esimerkiksi viime vuonna aloitti alle 40% siellä ECHL:ssä, tosi niitä aloituksia ei nyt kovin valtavasti hänelle siellä tullut. Ja yksi asia, mikä voi olla kanssa haaste, että miten Kurri sitten tähän Suomen tuomarilinjaan esimerkiksi tottuu, että jos hän on ottanut minuutti per pelitahtia tuolla ECHL:ssä, niin voi olla, että alkuvaiheessa saattaa olla pikkusen hakemista ja tulee paljon jäähyjä, varsinkin kun nyt
tuomarin linjaa Suomessa ymmärtääkseni on päätetty tiukentaa aika merkittävästi, niin no noita aloitustilastoja nyt ei kyllä ehkä sarjojen välillä, niin ne ei ihan suoraan konversoidu, että en nyt lähtisi päättelemään vielä ECHL-aloitustilastoista kummempia, mutta onhan tämä nyt tietysti hyvä huomio, että tällainen on kaivettu, että se aloittaminen ei ole hänen, että siinä varmaan kesän aikana tehdään kovaa työtä senkin asian kanssa ja muutenkin sen kanssa, että sopeutuu. Ehkä se niin on mielenkiintoista, että kenetkö hän tässä joukkueessa, ikään kuin kenetkö tilalle hän tulee, tai kenetkö hän korvaa sitten, että tällainen puolustava keskushyökkääjä, niin ehkä sellaista niin suoraa, että eihän ehkä niin Oliver Kapasta, niin häntä ei siinä yritetä paikata, mutta tietysti tällainen profiili on aina tervetullut joukkueeseen kuin joukkueeseen. Se on tietysti, että hän kävi Slovakiassa yrittämässä tuossa 2020-2021, ja se on hänen ainoa visiittinsä Euroopassa tähän mennessä, ja se ei mitenkään kovin kummoisesti mennyt, että HC Detvassa pelasi 8 peliä, ja sieltä ei kovin paljon käteen jäänyt. 28-vuotias pelaaja, että on kuitenkin jo, voi sanoa, hyvinkin paljon pelannut jääkiekkoa aikuisiässä, ja sitten, no, kenetkä korvaa, niin no, sieltä lähti Räsänen ja Kapanen, mutta näkisin, että kuitenkin joka vuosi on uusi tarinansa ja oma juttunsa, ja sitten monesti jää varsinkin Kalpan osalta niin kuin huomioimatta se, että kun joukkuetta kasataan hyvin pitkälti sellaista nuorista pelaajista, jotka sitten kasvavat ja kehittyvät, niin siellä esimerkiksi Benjamin Korhonen, Simon Taival, Konsta, Kapanenkin, kaikki ovat niin kuin vuoden vanhempia ja varmasti valmiit entistä vastuullisempiin rooleihin ja sitä kautta niin kuin korvaavat tietyllä lailla myös näitä lähteneitä pelaajia tällä omalla kasvaneella roolillaan. Mutta onko tämä Kurri nyt sitten laitahyökkääjä vai sentteri? Mä oon käsittänyt, että hän olisi niin kuin sentteri, mutta no, hän ilmeisesti on pohjakoulutukseltaan sentteri, mutta on pelannut kyllä viime aikoina pääsääntöisesti laidassa, mutta pystyy pelaamaan keskelläkin. Katson nyt sitten, mitä tapahtuu. Ja niin kuin tuossa sanoit sitä aloittamisesta, niin se on varmasti ihan täysin eri juttu siellä Pohjois-Amerikassa, että kun se on myös Euroopan sisällä hyvinkin suuria eroja aiheuttava asia eri maiden välillä, että kuinka nyt sitten jossain Tsekin liigassa hyväksytään, minkälainen aloitustapa ja minkälainen hyväksytään Suomessa, niin niissäkin on ollut aika paljon eroja, että lähinnä, että miten Curry sitten tuohon Suomen aloituslinjaan sisäistyy, niin se on se kysymysmerkki. Tässä on nyt uusia pelaajia, niin nämä on aika kovalla prosentilla näitä senttereitä, että siellä on Kombe on sentteri, Kurry on sentteri, Ringi on sentteri, tässä periaatteessa, niin tässä käytännössä meni aika lailla sentteriosasto uusiksi, niin katsotaan nyt sitten, että näillä uusilla pelaajilla on iso vastuu sillä osastolla, niin kyllä varmaan Kurrin onnistuminenkin, niin aika paljon, sanotaan, että näette, jos hän paljastuu niin sanotuksi suutariksi, niin niin, Korhonen varmasti pelaa keskelläkin. Et välttämättä nyt sitten en usko, että, tai tämä on ihan mielikuva, mutta jotenkin en usko, että Leo Ringiä nyt laitetaan kärkiketjujen sentteriksi esimerkiksi hyvinkään. No ei ainakaan kärkiketjujen. Alussa. No joo, tuosta tuli muuten noista aloituksista mieleen ja Boston Collegeista, niin sitten tietysti Aapeli Räsänen oli yksi lähtiöistä ja nyt sitten tietysti hyvillä muistoilla me muistelemme Aapelia, mutta se jatkuva käsien levittely niissä aloituksissa, niin se on tietysti sellainen juttu, että mistä onneksi nyt ei ensi kaudella jouduta
kärsimään. Että kyllä siinä aivot meni välillä oikosulkuun, kun sitä joutui katselemaan. No, siitä, siinä varmasti aloituksesta puheen ollen, niin juuri Räsänen, joka nyt oli aivan loistava aloittaja ja on edelleen liiga mittapuulla, niin varmaan tämä asia nyt on noussut sitten keskusteluun juuri sen takia, kun on totuttu näihin hyviin aloittajiin, joita Kalpassa edelleenkin on Lantta ja Rissanen, jotka ovat hyviä tuossa aloitusympyrässä kyllä, että välttämättä tällaista uutta Räsäsen tapasta aloittajaa, niin et ihan pikkurahalla Kuopioon sitten saakkaa, tai sitten saattaa saadakin, mutta muuten kaveri voi olla sitten hyvinkin puutteellinen jääkiekkoilija. Että aloittelee nyt sitten Tapparassa ensi kaudella. Niin, näissä on nyt sitten ne tietyt reunaehdot, että millä tavalla Kuopio niitä pelaajia voi ja liikaa yleensäkin saada, että se ei ole kuitenkaan mikään sellainen niin kuin fantasiapeli, että otetaan tuosta tuo ja sitten tästä tämä. Ja mutta Räsäsethän ei kesken lopu. Iivari Räsänen, Aapelin veli, tuli nyt sitten Kalpaan ja hän on puolestaan pelannut tuolla Ginnipiakin yliopistossa myöskin NCAA:ta. Ja hänestä mulla nyt ei sinänsä ole käsitystä, että minkälainen pelimies on kyseessä, että onko tarkoitus olla sitten niinku ihan vakiokokoonpano ukkoja vai ajetaanko häntä ikään kuin sisään vai minkälaisesta pelaajasta on kyse. 23-vuotias ja ihan komeat raamit, 185 pitkä ja 91 kilonen jässikkä, että jos sulla on Iivari Räsäsestä jotakin tietoa muutakin kuin hyvä huumorintaju, niin kerrohan hänestä jotakin. No, Tappara Junnu ja niin kuin isoveljensäkin ja ihan maajoukkue poikien ja nuorisomaajoukkue vakiokalustoa tai ainakin sinne ringissä ollut, että ei nyt 20-vuotiaiden MM-kisoihin asti noussut, mutta 18-vuotiaiden kisoissa kuitenkin Suomen kapteeni tuossa 5 vuotta sitten. Ja kyseessä on tuommoinen kahden suunnan puolustaja. Ja kyllähän näistä varmaan sinne vakio kuusikkoon on tarkoitus niin kuin häntä sijoittaa. Tai seitsikkoon ehkä enemmänkin. Et varmasti nyt on iso rooli kyllä tarjolla, kun pelaajia ei nyt ihan älyttömän paljon siellä puolustuspäässä ole. Et tähän mennessä liigadebyytti on vielä tekemättä, mutta reilun kuukauden päästä sekin sieltä sitten nähdään. Kahden vuoden sopimus Iivarilla. Ponnistaa kuitenkin ehkä pikkusen eri lähtökohdista tuonne liigaan kuin vaikka nämä aiemmin mainitut ringi nyt esimerkiksi, että se, että ei ole liigassa vielä pelannut, niin ehkä ei niin kuin ihan kaikkia pelaajista sinänsä kerro. Ikinähän nyt ei tiedä, että me monesti ajatellaan tätä sillä tavalla, että Aapeli oli hyvä ja on se varmaan velikin hyvä. Ja mutta sikäli kyllä tietysti en usko, että olisi Iivari Räsänen Kalpaan tullut, jos ei olisi hän tämä veljensä meillä pelannut, että varmaan siellä kuitenkin hyvää sanaa on kiertänyt, että kannattaa tähän seuraan mennä, ja se on ehdottomasti hyvä asia, että tällaista kytkentää tapahtuu, että kyllä siinä varmaan Kalpaa asiat aika hyvin Aapelin kanssa hoitanut, kun sitten velikin tulee, että kyllähän seurojen maine pelaajien keskuudessa leviää hyvinkin nopeasti, eli nykymaailmassa tieto kyllä liikkuu. Liikkuu se tietysti ennenkin, mutta kyllä varmasti Kalpalla on hyvä maine tällaisena uralla pelaajaa eteenpäin vievänä seurana. Ja Iivari Räsänen on nyt sitten yksi esimerkki, tuore esimerkki tällaista pelaajasta, joka varmasti haluaa Kuopiossa ottaa sitten sen seuraavan askeleen. Oliver Larsen, se taisi olla niinku tämmönen
oikeastaan ainoa näistä uusista hankinnoista sellainen niin kuin tiedetään mitä saadaan tyyppinen. Et varma laatupelaaja. No joo. Varmasti uskoisin, että Anssi Laine siellä tietää, mitä hän saa, kun hän ottaa Iivari Räsäsen tai Christian Kompeen tai Leoringin, vaikka tällaiset meidän kaltaiset fanit eivät sitä niinkään tietäisi, mutta kyllähän Oliver Larsenia on niin paljon nähty vastapuolen paidassa kyllä tässä viime vuosina ja olympialaisissa ja maajoukkueessa, että tässä on hyvinkin tuttu pelaaja varmaan aika monelle liikaa seuraavalle ja kansainvälistä kiekkoa seuraavalle pelaajalle, että nyt melko varma hankinta ja erittäin hyvä kausi Larsenilla alla liikassa 31 pinnaa puolustajan paikalta, niin se on kyllä komea saldo ja tietysti kausi päättyi MM-kisoissa hänellä edellisvuosien tapaan, eli on pelannut viidet viimeiset MM-kisat, sieltä yksi vuosi tosiaan jäi välistä, kun oli toi korona, mutta ihan Tanskan, joka on kuitenkin nouseva jääkiekkomaa, niin vakio kalustoa arvokisoista, ja olen kyllä erittäin hyvilläni tästä hankinnasta. Siellä on aika lailla tuo Jukurit nyt kupattu tyhjiin, että Olli Jokinen siirtyi pois, ja Marko Tuomainen tuli valmentajaksi, ja kyllähän niin kuin, ei käy kateeksi tätä Tuomaisen lähtötilannetta, että mistä hän aloittaa, että ei ole kyllä, ei ole pelaajalista ihan sellainen, mitä viime kausina, mutta se on heidän tuskansa, niin kuin Olli itse asian ilmaisi, mutta Lars, halusi nyt kalpaan sitten, ja sehän on hyvä juttu. Liikassa näillä vähän pienemmillä seuroilla aika usein on sellainen tilanne, että kun kesällä katsotaan sitä rosteria, niin se näyttää huonolta tai puoli hirveältä, mutta sitten kun pelit alkaa, niin huomataan, että ei pysty niin heikkoja joukkueita sitten kaikki olleetkaan, kuin mitä ne silloin kesällä näytti, että Mikkelissäkin on selvästi alkamassa varmaan uusi projekti, toki siellä talous on aika iso rajoittava tekijä, mutta ei missään nimessä kannata kyllä Jukureitakaan kalpa vähätellä, että sen verran monta kertaa otettu siellä kuokkaa viime aikoina, että antaa heidän nyt sitten valmistautua omaa kautensa ja hoitaa myös Larsenin kanssa sitten pisteet sieltä Kalevan kankalta pois. Vaihtokaupassa Severi Immosen. Niin, no ihan kiva, että Severikin saa liikassa edelleen mahdollisuuksia, että Kuopiossa ei ihan ehkä sitä viimeistä steppiä pystynyt sitten kuitenkaan ottamaan, mutta mietipä nyt Pekka Jormakka, Niko Huhtanen, Patrik Puistola, Jarkko Immonen, Oliver Larsen, niin aika kovat on kyllä menetykset, että kyllä on vaikeita paikata, mutta me toivomme tietysti jo ihan paikallisvastustajan kannalta, että no, emme toivo heillä nyt sen kummemmin menestystä, koska se on suoraan Kalpalta pois, mutta me toivomme kuitenkin, että saadaan hyvät paikallismähinnät aikaan. No sitten meillä on vielä tässä, tietysti tuo Niilo-Pekka Muhonen lähti tosiaan nyt sitten kokeilemaan sinne Valtameren taakse, mutta Joonas Saarelainen on mielenkiintoinen pelaaja ja voi olettaa, että hänhän jo viime kaudella sai peliminuutteja. Mutta voisi olettaa, että nyt hänelle roolia todella lupaava juniori kyseessä ja näytti jo viime kaudella, että pystyy pelaamaan liigassa. Nyt on sitten ikää vuosi enemmän ja voi olla sellainen musta hevonen tulevalle kaudelle. Joo, oikein hyvä debyytti tuossa. Esiintyi jo sillä Spengler Cupissa ja sitten keväällä sai vähän enemmänkin vastuuta runkosarjan loppupuolella.
Kalpahan pelasi aika lailla vajaalukuisella rosterilla siinä ja sitten juniorit, tai ainakin eräät nuoremmat pelaajat, kuten Saarelainen, saivat sitten mahdollisuutensa ja käytti kyllä hyvin sen tilaisuuden hyväksi. Ja nyt voi ehkä odottaa jonkin verran jopa numerotulosta. En nyt sitten ihan tuo Niilo-Pekka Muhosen siirto. Se on uutisoitu, että hän jatkaa Pohjois-Amerikassa uraansa, mutta että ei taida olla NHL-sopimus vielä, vaan tässä ainoastaan purettiin tämä Kalpan ja Muhosen sopimus. Mutta Dallashan hänet varasi kyllä kierroksella. Sen verran tarkennettakoon tuota asiaa. Mutta hänelle kaikkea hyvää toivomme sinne. Olisi ollut tietysti kiva, että olisi vaikka sen yhden läpilyöntikauden Kalpassa pelannut, siis kokonaisen kauden ihan siellä kokoonpanossa ja kentällä, mutta hän teki tämän ratkaisun ja toivottavasti se palvelee hänen uraansa. No olisiko sitten vielä uusista hankinnoista, niin oli tämä Veeti Miettinen, niin mitä sinä tiedät hänestä? No hyvin tuommoinen anssilainen näköinen hankinta. Espoon jääkiekkokoulun kasvatti ja sitten viimeiset 4 kautta St. Cloud Statein yliopistossa juuri sillä samassa NCAA-sarjassa pelannut, on ollut mukana poikien ja nuorten maajoukkojen ringissä ja sieltä sitten nuo 2019 kisat, 18-vuotiaiden MM-kisat, jossa hän oli mukana. Ja on pystynyt tekemään kyllä pisteitä kaikissa sarjoissa, jossa hän on pelannut ja omaa hyvän laukauksen. Ja on tuollainen ylivoima uhka ainakin aiemmissa sarjoissaan ollut, että nyt pitää sitten pystyä siirtämään liigatasolle tämä tekeminen seuraavaksi. Kalpa on kyllä erikoistunut tosiaan näiden NCAA-pelaajien naaraamisesta. Siitä on muodostunut semmoinen uusi silkkitie. No kyllä, ja sitten jos mietitään, nämä on yliopisto käyneitä kavereita, että tietyllä lailla näillä on myös, sanotaanko, että pää usein aika lailla kunnossa näillä tyypeillä, että fiksuja nuoria ihmisiä ja tällaisia lukeneita miehiä, että tavallaan niin kuin tämäkin puoli, ei se nyt varmaan ainakaan huono asia siinä ole. Niin viisaita ei voi olla, kun Aapeli Räsänen oli, että hän on viisain ihminen, mitä on elässäni nähnyt. No siinäpä se tämän kauden joukkue hyvin pitkälti oli, paitsi meillä on sitten oikein tupla jokerikortti ja mustien hevosien musta hevonen, eli Tuomas Kiiskinen, jolle sorvattiin nyt sitten vielä vuosi lisää, ja hän on siinä välittömästi kauden jälkeen sitä vähän epäröi, että näinköhän ura jatkuu, ja ilmeisesti saanut sitten hyvän kesän alle, harjoitellut siinä terveenä, ja nythän sitten vielä ilmoitti, että minäpäs pelaan vielä vuoden, ja kun tämän profiilin pelaaja ilmoittaa, niin siihenhän sitten suostutaan, ja Kiiskinen on meidän kapteeni vielä vuoden eteenpäin. No, en tiedä, onko se nyt ihan näin mennyt, kyllä kai siitä on keskusteltu ja Kalpaa asiaa miettinyt, mutta itse pidän kyllä pikkusen riskinä Kalpan kannalta tuota Kiiskistä, että asiastahan tässä podcastissa aiemminkin puhuttu ja ongelmia ja vaikeuksia on ollut ja ehjää kautta tuskin pystyy enää pelaamaan pudotuspeleissä Kiiskinen, no hän nyt siellä sentään pystyi pelaamaan ja
Kyllähän nyt ihan hyödyksikin joukkueelle oli, mutta olisiko se nyt sitten se ensi kausi, niin tuleeko se olemaan nyt sitten semmoinen nappikausi, missä Kiiskinen ylittää itsensä, niin en oikein niin kuin jaksa millään sitä uskoa. Että... Niin, jollain lailla ehkä olisi ollut hieno, jos hän olisi tuotta viime keväänä saanut Raksilassa pronssimitalin kaulaan, ja se olisi ollut tavallaan hyvä sitten tämä ura lopettaa. Mutta nythän näin ei käynyt, lähinnä en minä sitä uran lopetusta sinällään toivon, mutta se jäi kyllä vähän harmittamaan, että se mitali jäi sitten saamatta. Mutta Kiiskinen on kahden viimeisen kauden aikana ollut 64 ottelua sivussa loukkaantumisten vuoksi Kalpasta, jos otetaan pudotuspelit huomioon. Se on aikamoinen määrä tietysti pelejä, että viime kaudella pelasi 17 runkosarjaottelua, sitä edellisenä 42 peliä. Ja nyt varmaan olisi toiveessa, että Kiiskinen pystyisi edes lähelle tuota toissa kauden 42 peliä pelaamaan, koska tavallaan kyllähän sitten siinä tietyllä lailla myös syö se yhden pelipaikan joltain muulta pelaajalta, jos häntä sitten siellä roikotetaan puolikuntoisena mukana tai on sitten valtaosaan kaudesta poppareilla tai toipillaana. Mutta ehdoton johtohahmo tietysti joukkueessa, ja siitä tuo kapteeninkin status kertoo pudotuspeleissä sellaista viisasta kiekkoa, eli ei juurikaan pelannut kyllä itseään noista tilanteista ulos, että jonkun verran sitten ongelmia on tuossa luistelussa ollut, että ei aina oikein tunnu ehtivän tilanteisiin, mutta hän ei sitten enää sillä tavalla ehkä säntäillekään kuin nuorena miehenä joskus. Että... Niin, 2+1 oli hänen saldonsa noissa kevään pudotuspeleissä, ja hän on tietysti muutakin kuin nämä numerot ja tilastot, mutta kyllä se minusta pikkusen oudon kuvan antaa koko seurasta, jos joukkueen kapteeni on jatkuvasti niin kuin poissa. Että varmasti on niin kuin arvostettu pelaaja ja tuo paljon henkistä johtajuutta sinne koppiin, mutta No, sanotaanko, että kun se ura menee sellaiseen pisteeseen, että saa jännittää sillä katsomassa, että selviääköhän tuo kaveri tuolla nyt vai eikö. Se ei ole tietyllä lailla oikeastaan kivaa. Minä en välttämättä sano, että Kiiskiselle olisi käymässä tälleen, mutta otetaan esimerkkinä vaikka Kai Kantolan viimeinen kausi Kalpassa, ja kun hän tuli kesken kauden, kun TPS oli potkittu pois, ja sitten lähinnä joutui siellä katsoman puolesta miettimään ja jännittämään, että selviääkö tuo kaveri tästä vaihosta mitenkään vai ei. Se ei ole niin kuin oikeastaan sellaista kovinkaan niin kuin suurta jääkiekkoviihdettä sitten. Mutta Kiiskinen sanoi, että hänellä on hyvä kesä ollut alla, parempi kuin edellinen kesä, ja että mies on kunnossa, niin mitäpä me nyt ollaan sitten siihen vastaan väittämään, että ei muuta kuin sinne vaan looraa ja kiekkoa häkkiin. Ja jos Kiiskinen tulee Game 7 niin aikana finaaleissa kentälle ja tekee sen ratkaisevan mestaruusmaalin, niin ei se haittaa. Ei se haittaa, että kyllä jonkunlainen mitali ensi vuonna Tuomaksen kaulaan sitten voidaan kyllä mielelläänkin pujottaa. Mitä kirkkaampi, niin sitä parempi, ja siihen sitten ura on varmaan hyvä ehkä sitten päättää, ellei tästä nyt sitten ala joku uusi nousu, niin kuin Matti Nykäsellä Jypin mestaruusjuhlissa omien sanojensa mukaan. Kyllä. No, heitetään nyt sitten vielä vastapalloa. Kim Nousiainen, 1 vuoden sopimus Rauman Lukkoon. Tämä on herättänyt aika paljon ikävää fiilistä, ainakin joillakin Kalpa kannattajilla, mutta minkälaiset ajatukset siellä studion puolella Sapasessa tuli, kun luit tämän uutisen?
No eipä tuo nyt sen kummemmin tunteita herättänyt, että tavallaan oma poika Kalpassa pelannut juniorivuosina. Tää on vähän tällaista, että Kalpakin on jo kuitenkin liigakartalla sellainen keskisuuri seura tai vähän isompikin, mutta varsinkin niin kuin junioreiden tuottajana, niin nyt alkaa noita hyviä Kalpa-pelaajia olla jo maailmalla ja jopa Stanley Cup-voittajina, niin se nyt on vaan niin, että aivan kaikkia niin kuin omia kasvatteja niin me ei saada takaisin tuolta maailmalta. Ja kun tässä ammattiurheilussa kuitenkin se raha isolta osin ratkaisee, totta kai niin kuin tunneasiatkin ratkaisee, mutta kun siellä lukko pistää palkkasekin pöytään, mikä on vaikka 40% isompi, niin se vaan niin kuin täytyy hyväksyä, että aivan kaikkia me ei saada takaisin, ja sitten sellaisiakin kasvattajia, mitä on saatu takaisin, niin ei se ole vaan niin kuin lähtenyt sitten, että vaikka nyt joku Jukka Vautilainen tulee mieleen, taikka osittain nyt ehkä Kalle Kerman ja tälleen näin, että kaikkia hyvää hänelle sinne Raumalle, ja se, että mitenköhän olisi tähän Kalpan tämän kauden palettiin sopinut, niin sitähän me emme koskaan saa tietää, mutta kyllähän nyt kuitenkin sellainen laatupuolustajaliiga olisi ollut, että kyllähän nyt tietysti olisi ihan heittämällä tuonne Kalpan kärkipakistoon mennyt. Että ei mitään kovin radikaaleja tunteita tämä niin sanottu nousu ja sen menettäminen nyt sitten aiheuttanut. Ja eihän nyt hänellä mitenkään, hän on tuolla AHL:n puolella jyrännyt menemään viimeiset 3 vuotta, niin en nyt sitten hänen tästä nykykunnosta ole ihan tietoinen sitten, että mitenkä kovaa luu nyt hän itse asiassa on, mutta niin ehkä silloin, kun hän pelasi maajoukkueessa ja MM-kisoissa siellä MM-finaalissa asti 2021, niin tuntuu, että siinä kohtaa, että niin kuin taivas on auki, mutta sen jälkeen oikeastaan uraa on jollain lailla polkenut paikalla, eli Kalpassakin jo sitten seuraava kausi oli heti heikompi, kärsi kyllä loukkaantumisestakin, ja sitten AHL:ssä aika valjusti 100 matsia suurin piirtein ja 17 pistettä, että eihän sitten nyt sellaista massiivista kiekollista liideriä sielläkään rapakon toisella puolella tullut. Testi. Mies on nyt Lukossa ja jatkaa uraansa siellä, että tavallaan niin kuin nykymaailma on vähän toisenlainen kuin joskus ennen, että pelaajat käy siellä jossain muualla maassa ja sitten palaa niin kuin niin sanotusti kotiin omaan kaupunkiin, että nykyään nuoret tulee ja menee, nuoret ihmiset ja liikkuvat ja varmaan niin kuin sanoit, niin Lukon palkkatarjous oletettavasti aika massiivinen ja ymmärtääkseni juurikaan ei siitä edes keskusteltu, että nousijainen olisi Kuopio ollut ensi vuodeksi tulossa. Että kovaa hinku on tietysti varmaan ollut sinne NRiin, kun on noinkin monta vuotta jaksanut siellä AHL:ssä tykitellä. Että no kyllä varmasti, että tietysti pelaajalla on se yksi ura käytössä ja silloin kun se tietynlainen NR-ikkuna on auki, niin kyllä se pitää se sauma sitten pyrkiä mahdollisimman hyvin siinä käyttämään, että toistaiseksi se ei nyt nousiaisella vielä auennut, mutta katsotaan mitä ensi vuonna tulee. Ja jos niin kuin lappalaisen tilalla olisi Kim Nousiainen, niin kyllähän tuo rosteri vähän erilaiselta näyttäisi, mutta näitä nyt on ihan turhaa spekuloida pelaajia, joita ei saatu ja jotka ei joukkuessa ole, että näillä mennään. Ja eiköhän tämä Ankralla tässä nyt ole tämä Kalpan joukku, että ei siltä kyllä varmaan nyt enää mitään yllätyspommeja tulee. No varmaan tulee jonkunlaisia pelaajasiirtoja, että esimerkiksi toi puolustuspää on sen verran ohukainen, että
että sitä oletettavasti jossain vaiheessa täydennetään, ja jos tulee vaikka loukkaantumisia, niin sitten hälytetään joku koodinimi Jaakko Niskala 8 viikoksi toista seurasta, eli tai Mestiksestä, että tätä pelaajaa kyllä siirtyilee. Tai Saku Salmela. No, ehkä uskoisin, että tämä on ihan oma veikkaus, että ura jatkuu jossain ulkomailla, mutta pelaajathan on, niin kuin meiltä kävi esimerkiksi Simon Taival, kävi Lukossa pelaamassa, ja Oliver Kapani ja Juha Jatkola silloin Kärpissä stunttailemassa, että tähän nyt sitten tulee ja järjestetään kyllä. Ja Konsta Kapanen on kiertänyt ympäri maailmaa, tai ainakin Suomeen. Joo, hei, mennään sitten vähän ajankohtaisiin uutisiin, tai ainakin uutisiin, jotka on tapahtuneet viime lähetyksemme jälkeen. Tuossa Kalpa tiedotti 20. päivä kesäkuuta, ottelutapahtuma uudistuu merkittävämpänä ja näkyvämpänä elementtinä kotiotteluiden alkushow tullaan viemään uudelle tasolle. Kesän aikana Olvi Arenan valomaailmaa kehitetään ja Kalpan kotiluola tulee saamaan uusia värivalaisimia ottelutapahtumiin. No tästä on nyt jatkoajalla esimerkiksi hihkuttu, että vihdoinkin ottelutapahtuma uudistuu, mutta sanotaanko näin, että uskon vasta sitten kun näen, että ei tässä nyt oikein mistään muusta puhuta kuin aika lailla nyansseista, että mielestäni se pitäisi se koko ottelutapahtuman konsepti räjäyttää ja miettiä sitä ihan uudelta pohjalta. Että saa nyt nähdä, mitä sieltä tulee, mutta ehkä nyt ihan näihin perusasioihin, että sisääntulobiisi ja sitten se itse show, että minkälainen spektaakkeli siitä nyt sitten tehdään. Että kuulostaa vähän tämmöiseltä tyhjän konsultin puheelta nämä, mutta ei tuo mitään ennen kuin nähdään. Joo, itse ehkä suhtaudun näihin asioihin yleensäkin vähän sellaisella lähtökohdalla, että tietyllä lailla se on ihan mukava, jos se alkushow on näyttävä ja toimiva, mutta ei se minulle nyt sinällään ole kovin tärkeä, että tärkeä osa sitä peliä, että enemmän kiinnostaa se itse ottelu sitten siinä ja tietysti joku videotaulun käyttö, niin se on ihan hyvällä tasolla kyllä nykyään ja tällaiset asiat, mutta jotenkin tuntuu, että se ilmapiiri, missä tehdään alkushouta, niin se on vähän sellainen, että tekipä siellä nyt mitä tahansa, niin se nyt ei sitten kuitenkaan ainakaan kaikille käy, että niin, aika paljon on valitusta ja alkuvideo ei ole hyvä. Sanotaan, ja alkuvideossa jossain vaiheessa oli se, että alkuvideo ei ole hyvä niin kauan, kun siinä ei ole maalikoostetta, että maalikooste pitää olla, ja sitten kun joka joukkueella on tyyliin maalikooste, niin sitten pitäisi keksiä taas jotakin muuta. Ja niin, ehkä tämä linkittyy tuohon velmiesten tekemään ulostuloon, mikä tapahtui tuossa toukokuun alussa, että siinähän kritisoitiin vähän sitä kotiottelua ihan kokonaisuudessaan, että meillähän oli tosiaan katsoja keskiarvo viime kauden runkosarjassa jäi sinne 3300 tietämille. Ja sinne pitäisi vaan kerta kaikkiaan saada niin kuin lisää maksavia katsojia sinne halliin, että siellä jää niin kuin Seemoren, tai mikä se nyt onkaan se firma, mikä television välityksellä nämä ottelut lähettää, niin sinne jää liikaa sinne television ääreen näitä ihmisiä, ja onko se sitten alkushow vai viihdyttävä pelitapa vai jotkut tämmöiset sirkustemputteemapelit vai mitkä, millä saataisiin sitten lisää sinne ihmisiä halliin, niin ne on kuitenkin aika tietyllä tavalla niin kuin rajalliset, että jos ajatellaan, että pelihän kulkee hyvin, varmaan ensi kaudella hyvin sillä kaukalossa, ja niin kulki viimekin kaudella, että siitä varmaan ei monellakaan ole valittamista, mutta sitten mikä siihen sitten vaikuttaisi, että saataisiin enemmän porukkaa halliin, niin kyllä mä sanoin, tuskinpa ne aivan turhan päätän tuolla Valtameren takanakaan nämä seurat, niin on rakentanut siitä tavallaan ottelun alkutapahtumasta sellaisen spektaakkelin, että
siellä on vaikka minkälaisia valonheittimiä, tehosteita ja muita. Mutta ehkä nyt sitten, haluaako suomalaiset tämmöistä showta vai ei, niin se on kanssa sitten yksi kysymys. Mutta kyllähän tämä on ehdottomasti tosiaan semmoinen asia, millä niitä ihmisiä, sitä ei voi kokea sitä alkushouta muualla kuin siellä hallissa. No, minun mielestä se on ollut minun tarpeisiini ihan riittävän hyvää, ja ne on ne alkuvideot esimerkiksi ihan jees. Mutta sinä olisit siellä paikan päällä, vaikka joka ottelu alussa kamiinsa paanen tulisi jäälle ja laulaisi Finlandian tai Ievan polka. No, mutta minä en oikein usko, että se alkuvideo esimerkiksi käytännössä tuo sinne halliin yhtään katsojaa. Mutta tietysti jos on parempi se video, niin ehkä siitä saa pikkusen paremmat fiilikset siihen itse ottelun alkuun, mutta enemmän se sitten vaikuttaa tosiaan, että mitä siinä ottelussa itsessään tapahtuu. No, nyt kun ruvettiin sitten puhumaan, niin toki tämä äänen taso, mitä siellä käytetään, niin sitä kannattaisi kyllä sitten tarkastella ihan kriittisesti, että mikä on sellainen niin kuin riittävä määrä sitä, niitä desibelejä, kun soitetaan sinne katsomoon. Ainakin joskus takavuosina, niin joissain tietyissä katsomoissa, niin se diskojumputuksen desibelilukemisto oli suorastaan sietämättömän korkealla, että kun yrität kaverin kanssa keskustella, niin se on täysin mahdottomuus. Että ehkä tähän on nyt sitten jossain määrin kiinnitetty huomiota, tai sitten oma kuulo on jonkun verran huonontunut tässä viimeisen, sanotaanko 9 vuoden aikana, mutta tuota kannattaisi ihan jollain lailla nyt sitten empiirisesti tutkia, että mikä on sopiva volyymi mihinkin katsomoon, että kyllä se viime vuonnakin aika kovalla valitettavasti jossain kohdassa kyllä minun mielestä se musiikki soi, mutta ehkä se nyt sitten tarvitaan diskojumputus. No olikos Vaasassa esimerkiksi, kun kävit katsomassa näitä sääliplayereita, niin oliko siellä niinku, perustuko se tunnelma siihen diskojumputukseen? No ei, siellähän se perustuu nimenomaan siihen päätykatsomoon, ja nimenomaan vaasalaiset vähän sitä kauhisteli sitä Kuopion meininkiä, kun Kuopiossa luodaan sillä taustamusiikilla niin sanotusti ollakseen se tunnelma sinne halliin. Ehkä tähän suuntaan kannattaisi meillä Kuopiossakin yrittää mennä, että tunnelma lähtisi lähtökohtaisesti yleisöstä eikä DJ-kopista. No ehkä sellainen jonkinlainen kultainen keskitie tuossa olisi nyt sitten paras ratkaisu, mutta minä en ole sen alan asiantuntija, niin... Kyllä niin, sinä niin, nyt niin. Olet. Okei. Okay. Joo. Saa nähdä, miten tuo päätyy katsomo nyt etenee, että se olisi kyllä toiveissa, ja sillä saataisiin varmasti kyllä ihan erilainen meininki tuo halli, että kyllähän ne ihmiset menee sen tunnelman takia sinne paikan päälle myös, ja pelikin varmaan on jo jossain määrin tärkeää, että jos ollaan jumbosijalla ja taistellaan karsintapaikasta, niin kyllä se varmaan se paikalla oleva yleisömääräkin siinä vähenee. Että... Jos ollaan jumbosijalla, niin voi laittaa ne susipaidat päälle. Kyllä, siitä päästäänkin toiseen asiaan. Eli sinulla on tällaista salapoliisitietoa näistä Kalpan tulevan kauden pelipaidoista, eli siellä uusiutuu, eli saadaanko me nyt se susipaita Kalpan viralliseksi pelipaidaksi? Ei me nyt kyllä saada, mutta jonkinlaista uusiutumista siellä ilmeisesti on harjoitettu, eli siellä keltaisen paidan alaselässä on sellainen punainen raita tai rajaus. Se näytti näin tuossa pari semmoista vähän huonolaatuisempaa valokuvaa. Niin kuitenkin ihan kivalta. Oliver Larsen on tullut pelipaita päällä tuoda katsomaan ja... huudattamaan yleisöä. Joo. Jota oli 3 paikalla. Joo, hän on poikkeuksellisesti kamat päällä ja
tullut sitten katsomaan. Joo, mitä tuo nyt näyttää, niin onko tuossa niinku tuo olkapään ikään kuin kuvio on vähän erilainen, että siinä on Olvin logo ja Ponsse sitten. Eikö se ole vähän erilainen tuo? Ja tuota hiharaita ei niinku enää ole. Joo, ja sitten olen antanut itselleni ymmärtää, että olisi myös mustat pelipaidat käytössä tuonne vieraspeleihin tai niihin vieraspeleihin, missä kotijoukkueella on keltaiset tai kellertävät, mutta tämä nyt on ihan vahvistamaton tieto. Ja keltaiset sukat. Koska niin, se on tietysti vähän sellainen asia, kun esimerkiksi Saipalla on keltaiset sukat ja se on erottanut Kalpa ja Saipan toisistaan, niin nyt sitten molemmilla on keltaiset sukat, mutta ehkä se punainen väri nyt sitten on se, mikä tekee Kalpa ja Saipa eron tuossa. Et tykkään itse kyllä sitä punaista rajausväristä ja käyttäisin sitä mielellään pikkusen enemmänkin, mutta se ei saa olla liian leveä se raita, muuten se näyttää typerällä, niin kuin siinä taitaa naisten joukkueen peliin asuu olla, niin se on aika rumaa. Nyt tämä keskipaidan tavallaan niin kuin keskeltä siitä rinnan läpi ja logon läpi menevä raita on taidettu poistaa. Tuo logo voisi minun mielestäni olla kyllä isompi, että kun noita mainoksia on nyt lätkitty vähän eri tavalla näköjään tuohon etupuolelle, niin siinä olisi kyllä ollut varaa tuota logon kokoakin sitten kasvattaa. Saan nähdä sitten se, mä kyllä itse tykkään mustista paidoista, että minun mielestä ne voisi olla kyllä ihan niin kuin kotipaidat, mutta niin mennään nyt sitten näillä keltaisilla. Niin, kyllä keltainen pitää olla kotipaita, että mutta tietysti joskus voisi olla ihan kiva joku yksittäinen matsi vetääkin mustissa paidossa, että näytetään kotiyleisölle, että on meillä tämmöisetkin paidat, millä sitten välillä pelataan. Olihan se muutaman vuoden ainakin se musta paita niin kuin kotipaitana. Muistaakseni pronssikaudella ja silloin 2009 ja että ei se nyt mikään vallankumouksellinen juttu olisi. Mutta se siitä Keltainen on Kalpan pääväri ja siinä sitten pysyttäköön kyllä. Että no sitten harjoitusottelukausi käynnistyy ihan näillä näppäimillä. Toisin sanoen 15.8. Kärpät Kalpa Oulussa. Sitten 21. päivä kotipeli Jyppiä vastaan, sitten on vieraspeli Tampereella, sitten pelataan Jyppiä vastaan vieraissa ja KK:ta vastaan vieraissa tuossa elokuun lopulla ja viimeinen harjoitusottelu ainakin tällainen merkattu, niin on sitten 5.9. Kalpa Jukurit, joka toimii varmaankin sitten kenraaliharjoituksena ensimmäiseen liigaotteluun, joka on 10.9. Kalpa Saipa. Niin mitäs nyt sitten kannattaa erityisesti sieltä katsomosta tarkkailla, kun menee katsomaan näitä Kalpan harjoitusotteluita elokuussa? Sepä se onkin hyvä kysymys, että mitä sieltä erityisesti kannattaa tarkkailla. No varmaan itse ainakin kiinnostaa juuri, että nämä uudet pelaajat, että miten on ajateltu heidän rooliaan noissa kentällisissä Ring, Curry, Kompe. Ja tietysti sitten saattaa olla, että jossain yksittäisessä harjoitusottelussa harjoitella jotakin yhtä tiettyä asiaa niin kuin poikkeuksellisen korostetusti, että se ei anna niin kuin kuvaa kokonaisuudessaan. Mutta ehkä jos sitten katsotaan näitä otteluita itsessään, niin kyllähän tuo perjantai 23. päivä, kun Kalpa matkustaa Tampereelle ja se peli Ilvestä vastaan pelataan Hakametsässä, niin onhan se tietyllä lailla aika nostalginen hetki, kun tehdään paluu sinne juurille, eli Suomen ensimmäiseen jäähalliin, jossa nyt ei ole muutamaan vuoteen Kalpa käynytkään, niin tämä varmaan sitten se mielenkiintoisin yksittäinen ottelu näistä. Joo, olisin tykännyt, että pelejä pelataan jossain vähän eksoottisimmilla paikkakunnilla, kuten vaikka
Rantasalmelle ja Pieksämäelle ja Kangasniemellä olisi ihan kiva ollut käydä näissä halleissa katsomassa Kalpon peliä, mutta ilmeisesti näissä ei ole turvakaukaloa. Turvakaukaloa näissä pienemmissä halleissa useinkaan, niin Kalpa ei halua sitten lähteä niihin niin helposti. Niin, näissä harjoitusotteluissahan tietysti, kun niitä katselee ja toivottavasti nyt viime kauden tai viime valmistavan kauden tapaan, niin Savon Sanomat näitä pelejä näyttäisi yhteistyössä noitten, esimerkiksi oli Kalevan kanssa yhteistyössä, näytettiin se viime harjoituskauden Kärpät-Kalpa-ottelu, se taisi kylläkin olla Iisalmassa, jos en väärin muista. Niin niitä pääsee sitten ihan kotisohvaltakin katselemaan, niin niissähän tietysti ei hirveästi kannata sitä tulosta tuijottaa, koska harjoituspelien idea on se, että siellä ensinnäkin testaillaan vähän näitä tuoreita pelaajia ja harjoitellaan vaikka erikoistilanteita ja vähän katsotaan, että missä vireessä mokeet on ja tuolla tavalla noin. Et siinä ei kannata ehkä nyt, sillä ei ole sinänsä mitään väliä, että jos Kalpa häviää vaikka kaikki harjoituspelit 5-0, niin en mä ole hirveän huolissani kuitenkaan nyt sitten, että sitten kun se kausi oikeasti alkaa, niin sitten on eri ääni kellossa ja sitten aletaan pelaamaan ihan tosissaan, mutta ehkä sitä Kalpan pelisysteemiä on mukava päästä vähän katsomaan, että onko se vieläkin aggressiivisempaa, semmoista päälle hyökkäävää kiekkoa vai millä tavalla Petri Karjalainen on sitten virittänyt tätä hänen pelitapaansa, että tämä on ainakin ehkä itse mitä siellä seurailen. Kyllä, ja tietysti kesän jälkeen on mukava mennä hallille ja tavata siellä kavereita ja tuttuja ja nähdä muita ihmisiä ja kuulla kuulumisia. Ja että siellä on aina sellainen iloinen fiilis, kun se uusi kausi on lähdössä liikkeelle. Ja sitten on vielä elokuussa, kun jäähalli on kylmä ja meet ulos sitten erätaulla niin, tai pelin jälkeen, niin saattaa olla heille kelikin vielä siellä, että se on niin kuin semmoinen tietynlainen eksotiikka siihen harjoituskauteen. Eikö se tavoite olisi, että kun harjoituspelissä on ulkona kylmä ja jäähallissa, ja kun ulkona on kuuma ja jäähallissa on kylmä, niin sama tilanne olisi sitten myös kauden lopuksi. Niin. Niin tähän kyllä. Tämä, että kyllä, kyllä. Eli sitten vappuna, kun nostellaan kannua, niin vähintään on 35 astetta ulkona lämmintä ja no ehkä sitten jopa allekin. Sitten Kalpa tiedotti tuossa 19. päivä kesäkuuta taloudellisen tuloksen. Kalpa teki päättyneellä tilikaudella 189 749 euroa voittoa ja liikevaihtoennätys. Tämä on tietysti hyvä uutinen, kun jos verrataan muihin seuroihin, niin tekiköhän siellä monika, taisi Tapparakin tehdä jopa tappiota. Niin tämä on tietysti hyvä uutinen ja osoitus siitä, että Kalpa on tehnyt asioita oikein. Kaudella 2022-2023 Kalpa oman ilmoituksen mukaan niin melkein 420 000 euroa voittoa, mutta se ei ole ehkä ihan vertailukelpoinen nyt sitten tähän. Siinä oli niitä muuttujia, kaikenlaista NHL-korvausta ja muuta. Niin tämä vaikuttaisi olevan aika hyvällä mallilla tämä Kalpan talous. Ja se on sitten jatkoa ja tulevaisuutta rakentaessa erinomainen uutinen. Kyllähän tässä on näitä melkoisia turbulenssitekijöitä tällä vuosikymmenellä ollut, jos lähdetään ihan sitä vuosikymmenen alun koronakatastrofista, joka nyt aiheutti kyllä taloudellistikin erittäin mittavat menetykset jääkiekko toiminnalle Suomen maassa ja sitten tämä raakalaismainen Venäjän hyökkäys, jonka seurauksena esimerkiksi inflaatio
pomppasi jopa 10%. Ja nyt sitten korkojen nousut, yleinen kustannustason nousu ja viime talvena hyvinkin paljon esillä ollut rakennusliikkeiden matala tai rakennusalan matala lento, niin kyllä ne aiheuttavat kyllä harmaita hiuksia siellä Sairaalakadun toimistossakin ihan varmasti, niin kuin muissakin liigaseuroissa, että siihen nähden varmaan monet kannattajat saattoivat odotella paljon isompaakin voitollista tilinpäätöstä kuin tuo reilu 180 000, mutta nyt tässä on tämä ympärillä oleva maailma, jossa Kalpakin elää, niin se asettaa kyllä aika tiukkoja reunaehtoja tähän kuvioon, mutta toistaiseksi tilanne on kyllä erittäin hyvä siihen nähden, että mitä kaikkea tässä nyt on tosiaan viimeisen 4-5 vuoden aikana tapahtunut, niin Kalpa-asiat on aika hyvin hallinnassa ja pullat hyvin uunissa. Joo, jos nyt vaikka katsoo tuonne Jyväskylän suuntaan, niin ei missään nimessä ole tarkoitus ilkkua, mutta sielläkin kyllä tuli pitkää miinusta, kovat oli panostukset, mutta ne ei sitten tuoneet niinku siihen käytettyjä rahoja takaisin, niin kyllä tässä ihan hyvillä mielin voi olla, että nämä talousasiat ei niinku vaikuta välttämättä siihen ensi viikkoon tai seuraavaan peliin tai ehkä vielä seuraavaan kauteenkaan, mutta kyllä ne niinku seuraavan 5 vuoden säteillä niinku esimerkiksi alkaa sitten aika paljon vaikuttaa. Kalpalla ei kuitenkaan varsinaisesti semmoista mitään enkelisijoittajaa, mikä voisi niinku kuitata kaiken miinuksen, että se pitääkin niinku tavallaan ihan rehellisesti ja kovalla työllä ja markkinatalouden ehdoilla se voitto tehdä, niin kyllä siellä Toni Saksmani, vaikka viestintä nyt aina välillä hänellä meneekin pikkusen vihkoon, mutta kyllähän sitä perustyötä ja sitä hänen ydintyötään niin on vuosikausia tehnyt jo hyvin, että ei tuosta voi muuta kuin olla iloinen ja tietysti se lähtee niistä maksavista katsojista, yleisöstä, joka sinne halliin tulee. Että ja yhteistyökumppani tietysti. Kyllä vaan, että sieltähän se rahaa tulee. Että yritysmyynti on Kalpalla ollut pitkään niin kuin tavallaan vähän niin kuin parempaa kuin monella muulla saman kaliberin seuralla. Tai tavallaan niin kuin yritysmyynnin perusteella Kalpa on vähän niin kuin suurempi seura kuin mitä se onkaan, mutta no Jyväskylään pitää tietysti sanoa, että siellä esimerkiksi Jukka Seppänen on kyllä varsin avokätisesti rahoittanut tuota seuraa, että Kalpalla ei samanlaista mesenaattia ole, vaikka ei tietysti Seppänenkään, mikä ihan Ari Lahti ole, että kuittailee tyyliin kaikki miljoonavelat, mutta ison panoksen hän on sinne Jypille antanut. Kyllä täytyy sanoa, että kun kritiikkiä on annettu ottelutapahtumaan ja lehdistökommentteja kohtaan ja muuta, niin se, että on näinkin iskukykyinen joukkue tänne Kuopioon saatu ja taloudessa koko ajan niin kun tulee plusmerkkistä tulosta, niin kyllähän se nyt on asia, mistä pitää näin Kalpan kannattajana, niin sitä ei itsestäänselvyytenä voi pitää. Että niin kyllä, tässä on huonompiakin ja reilustikin huonompia aikoja nähty, että tietyllä lailla niin kuin voisi sanoa lähelle, että Kalpa tällä hetkellä elää niin kuin parasta vaihetta seuran historiassa, vaikka niin välttämättä ei nyt ihan niin kuin sillä finaaleissa joka vuosi ollakaan. Eipä sillä nyt oikeastaan ikinä joka vuosi olla oltukaan. Mutta No joo, siis jossain vaiheessa spekuloitiin ja puhuttiin niin kuin ihan tosissaan siitä, että Kuopiossa ei ole vaan kerta kaikkiaan matemaattisesti mahdollista pyörittää
liigajoukkuetta, että tämä talousalue ei vaan kerta kaikkiaan riitä. Mutta Toni Saksman ja Pasi Kuivalainen ja kumppanit niin on todistanut, että voi, ja kohtalaisen hyvilläkin tuloksilla. Että kyllähän kalpaa veikkailla ihan vakavasti otettavissa ennusteissakin jopa neljän joukkoon tuossa. Että. Niin, kyllä ainakin pitäisi olla hyvin vahvasti haastamassa sitä kärkinelikkoa, että välttämättä nyt en usko, että ehkä missään koko kautta siellä top nelosessa ehkä kuitenkaan sitten ollaan, tai voinpa ollakin, no ehkä ei ihan top kahdessa olla, mutta ehkä nyt kuitenkin siinä sijoilla 5-6 voisi olla hyvinkin semmoiset hyvät iskunpaikat Kalpalla. Joo, ja se aina ennen kautta niin vähän niin kuin näyttäytyy siltä, että no kun ei siellä oikein niitä tähtipelaajia ole, ja mitenköhän nämä nyt maalivahdit, että mitenkä se nyt se Stefano leikkasi siellä, ja tämmöistä näin, niin sitten se aina kuitenkin muuttuu vähän se tilanne siinä, kun näkee niitä pelaajia, ja siellä nousee yllättäviä nimiä esiin, ja esimerkiksi tämmöistä niin kuin Oliver Kapasen jättimäistä läpilyöntiä, niin tietysti odotettiin, että se on mahdollista, mutta eihän nyt kukaan voinut arvata, että hän nousee yhtäkkiä niin kuin noin johtavaksi pelaajaksi siellä. Kyllä, että nuoria pelaajia, kun on joukkueessa paljon, niin näitä läpilyöntiä ja eteenpäin menoja tapahtuu, että tietysti se on epärealistinen ajatus, että kaikki menee eteenpäin juuri sinä vuonna ja kaikki lyö läpi juuri sinä vuonna ja paukuttaa 50 pistettä. Semmoista ei tule tapahtumaan. Tämmöisiä yksittäisiä ilopillereitä sinne mahtuu kyllä mukaan ja ihan varmasti tänäkin vuonna tapahtuu jotakin tosi yllättävää sellaista positiivista, mitä me nyt tässä tätä lähetystä tehdessämme, niin ei ollenkaan osata ottaa huomioon. Ja sitten näiden pelaajien semmoinen suoritus ja kuntokäyräkin vaihtelee aina siinä kauden sisällä, että tärkeintä nyt tietysti olisi, että niin kuin viimekin keväänä, niin saataisiin vaan mahdollisimman moni pelaaja sille huipputasolle just ratkaisevilla hetkillä. Että tietyllä tavalla kaikki sitä ennen on tietynlaista harjoittelua siihen tosi tilanteeseen. Ja se, että me nyt ylipäätään puhutaan niistä, että kevään tosi peleissä sitten, niin sekään nyt ei ole ihan arkipäivää kuopiolaiselle jääkiekon seuraajalle. Että yleensä on saatu jännittää, että päästäänkö ylipäätään minkäänlaisiin playoffeihin, ja niin varmaan saadaan jännittää nytkin, että kyllähän se 13 sijakin on ihan mahdollinen, jos se kakkosijakin on, että urheilun hienoutta tämmöinen, kun mitään ei etukäteen tiedä. No sanotaanko, että kyllä aika heikosti pitäisi mennä, jos ollaan esimerkiksi siellä 12-13 tällä joukkueella, että sit pitää kyllä olla isoja loukkaantumisia tai jotakin muuta pahasti pielessä tai maalivahtia epäonnistua ihan täydellisesti. Että sitten alkaa kyllä ovet käymään. Niin, kyllä tässä nyt tuo rosteri on sen verran kova, että en millään pysty näkemään, että tässä tapahtuisi näin dramaattinen romahdus. No niin, mennään sitten lopuksi vähän yleisökysymyksiin. Meillä on postilaatikot tulvii yli ja muutama kysymys sitten ihan poimittuna tuolta somemaailmasta noin muuten. Kalpan toimisto on avattu jälleen loppukesästä ja kysytään, että mitenkä sinne toimistoon sisään nyt pääsee, kun sillä näyttää ovissa olevan vanerit. Niin Kamai Sapa, se ohje on, että runtaset läpi vaan, että sillä tavalla sinne pääsee. Sitten toinen kysymys, että huomasin Instagramista, että Sami Kapasella on Dobermanni, mutta miksi Sami otti typistetyn Dobermannin? No näin koira-ihmisenä ja Dobermannin omistajana, niin sanoisin näin, että typistäminen on Suomessa laitonta, ja ihmettelen kyllä myös, että miksi Sami tukee tämmöistä
eläimien silpomista. Onhan tietysti mahdollista, että se on esimerkiksi ottanut kodinvaihtaja koirana sen ja taikka reskuena ulkomailta. Että en tiedä nyt sitten tarkemmin tästä, mutta en tue tämmöistä korvien ja häntien typistämistä. No sitten on kysytty, Eetu Luostarinen järjestää voiton juhlat Stanley Cup voiton kunniaksi ja tuo ilmeisesti pokaalin tänne Savonmaalle. Miksi Kalpa ei järjestä voiton juhlia? Niin kerroppas, miksi ei järjestetä? Ihan varmaksi en osaa sanoa toki, mutta nämä on kuitenkin Eetu Luostarisen juhlat eikä Kalpan juhlat. Eli varmaan tässä nyt kuunnellaan aika paljon sen pelaajan toiveita. Ja ymmärtääkseni sen takia ei ole mitään jäähallijuhlia Kuopion jäähallissa, että Eetu Luostarinen ei ole tällaisia halunnut, mutta se tuntuisi jotenkin hauskalta ajatukselta, että Kalpa noin niin kuin järjestäisi tämmöiset juhlat, vaikka Eetu Luostarinen ei sellaisia haluaisikaan. Eetu, miksi et halua jakaa tätä iloa kaikkien kuopiolaisten ja kasvattajaseurasi kannattajien kanssa? Voi Eetu, eikös Kimmo Timosellahan taidettiin kuitenkin järjestää torijuhlat? En muista sitten, oliko Kalpa siinä se järjestää. Niin varmaan juniori Kalpa taisi olla ja olihan siellä paljon porukkaa, mutta oletan, että Kimmo Timostakaan ei pakotettu esimerkiksi sinne torin lavalle, että nyt juhlit ukko niin kuin viimeistä päivää tässä, vaan nimenomaan tämä oli varmaankin mestari oma toive. Joo, näin se menee, että vaikka se nyt tuntuu, että se olisi meidän kaikkien yhteinen asia, niin Eetuhan siellä kuitenkin on tämän pokaalin, tai siis sormuksenhan siitä saa, ei mitallia, mutta pokaalin saa sitten viedä mukaansa, ja joo, kyllähän hän tekee sillä sitten, ja järjestää sen näköiset juhlat, kun haluaa, että en mä näe kanssa, että Kalpa olisi niin kuin jotenkin, tai että se olisi jotenkin Kalpan vastuulla tai Kalpan asia sitten tätä asiaa niin kuin ajaa eteenpäin, että kyllähän se siitä pelaajan omasta toiveesta lähtee. Kivahan se nyt olisi se pokaali nähdä täällä, mutta eikä tuo ole muutenkin kopio, ja nähtiinhän me silloin 2014, kun se oli, kun Kimmo Timonen sen 15 mestaruuden voitti, niin onhan se nyt sinänsä jo nähty, että onnittelut vielä kerran Eetu Luostarisille, onnittelut myöskin Sami Kapaselle avioliiton johdosta, että ei me teitä olla unohdettu täällä. Velkäästin sydämessä on molemmat pelaajat ikuisesti. Joo, onneksi olkoon Eetulle mahtava saavutus, kuten myös vanhalle ystävälle meni Komikkolalle tästä hienosta saavutuksesta, eli käytännössä se suurin voitto, jonka jääkiekossa pelaaja voi saavuttaa, niin Stanley Cup-mestaruushan se on, tai Stanley Cup-voitto. Joo, ja todella hienoa, että kaksi kalpataustaista pelaajaa, ja Niko Mikkola on tietysti vähemmän kalpataustainen, mutta kalpataustainen nyt kuitenkin, niin siellä tämän suurimman asian, mitä jääkiekossa voi voittaa, niin oli se kuitenkin aika hienoa nähdä siellä kaksi kalvossa pelannutta pelaajaa niin pokaalin kanssa. Mutta olisiko se tältä erää tässä? Lähetys on pitkä, kun seiväs hyppääjän rima, että palaillaan ensi kerralla asiaa ja varmaan nyt sitten harjoituspelien myötä, että nähdään sitä joukkuetta kaukalossa, niin voidaan vähän enemmän sitten sanoa, että miltä se tämän kauden joukkue näyttää. Ja tässä vaiheessa hyvät tuntumat tuosta kaudesta 24-25. Kyllä vaan, että viime kevät oli loistava kokemus ja sellainen, joka vei myös tätä kuopiolaista fanikulttuuria varmasti omalta osaltaan eteenpäin, ja Tampereen vierailut olivat mahtavia ja
porukka siellä lauloi ja huusi yhdessä omiensa puolesta ja näkisi, että se oli yksi asia kanssa, joka sitä viime kevään menestyksestä, joka nyt jäi sitten lopulta ilman palkintoa, niin kuitenkin oli sellainen asia, joka otetaan mukaan niin kuin tähän tulevalle kaudelle. Kyllä. Ehdottomasti. Siitä jäi monia hyviä muistoja ja kaikki Kalpan kannattajat siellä sopuisasti yhdessä ja samassa karsinassa. Ja veikkaan, että tämä viime kevään kokemus niin näkyy esimerkiksi siinä, että tällaisia vastaavia vierasreissuja nyt sitten tulevalla kaudella voidaan tehdä tuonne Mikkelin ja Jyväskylään, että niissähän ei ole velmiehet käyneet vuosikausiin oikeastaan. Ja nyt on sitten erinomainen tilaisuus päästä melkoisen lähelle kuitenkin tuohon Kalpaa kannustamaan vieraisiin, että kyllä siellä Jyväskylässä ja Mikkelissä, niin kyllä siellä joka kerta, kun Kalpa siellä pelaa, niin se vieras fanien panos ja auttaminen sitten siivittää sitä joukkuetta eteenpäin ja voittoon, että kaikin puolin hyvältä näyttää. Kyllä vaan. Mut pistetään tämä lähetys täältä erää purkkiin. Kiitoksia Metusalem ja ensi kertaa. No niin, moi moi.